Uskotaan, että kummitustaloissa kummittelu johtuu siitä, että edesmenneen elämä on jäänyt kesken tai jokin homma on saattanut jäädä suorittamatta. Jotkin voivat jäädä vahtimaan taloa tai odottamaan kostoa. Tai sitten sielu ei ole vain saanut rauhaa. Hetkinen. Kylmempi kuin 0,7. Kuulisit ton äänen? 0,4, 0,3. Sanoiko se ase? Kun pimeys laskeutuu, jokin muuttuu. Aistit herkistyvät, saatat kokea jonkin olemattoman läsnäolon. Onko se mielikuvitusta vai kenties sittenkin totta? Hei, minä olen Rasmus ja tässä on Jesse. Tällä kertaa olemme tulleet tutkimaan Heinävedellä sijaitsevaa vanhaa omakotitaloa. Talo on rakennettu 1900-luvun alussa ja se on nähnyt niin syntymää, elämää kuin kuolemaakin. Traagisten tapausten vuoksi talo on nyt asumaton ja tästä syystä sopiva kohde meidän tutkimuksille. Tehdään aluksi mittauksia ulkona ja mennään sitten sisälle tutkimaan. Otetaan tästä talon kulmalta 0,3, 0,2. Tuleekohan se uudestaan tästä läheltä taloa? Eli täällä nyt ei ole mitään sähkölinjoja ja talossa ei ole sähköjä. Ja tästä etupuolta pihaa ei ole tullut mitään lukemaa, mutta näköjään kun tulin lähelle talon kulmaa, niin sain 0,3 lukeman, joka on toisaalta ihan mielenkiintoista. Kierretään vielä myös tänne toiselle puolelle taloa. Hetkinen. 3,7. Aha, se on aika iso lukema. Ulko-oven edestä. Okei. Tässä ei tule mitään lukemaa. Edelleen näyttää nollaa. Lämpötila on 0,5 astetta pakkasta. EMF on nollassa. Joka kerta kun vie mittarin lähelle taloa, tulee aina pieniä lukemia. Nytkin tuli 0,3. Todella outoa. Mitataan vielä tästä talon takaa ja mennään seuraavaksi sitten sisälle mittaamaan. Nollaa näyttää. Joo. Siirrytään sisälle tutkimaan. Nyt kun ollaan tehty mittaukset ulkona, niin voidaan todeta, että joka kerta kun mentiin lähelle rakennusta, niin tuli pientä lukemaa ja ulko-oven luota tuli kaikkein korkein lukema. Lähdetään nyt tutkimaan talon sisälle. Tähän sisälle tultaessa oven takana sain lukeman 2, joka tippui sitten lähelle nollaa. Lämpötila on täällä melkein 5 astetta pakkasta ja ulkona on lähellä nollaa, joka on sinänsä erittäin outoa. Ihan kuin jokin käyttäisi tätä lämpöenergiaa. Kylmät kohdat ja EMF-lukemat voivat kertoa mahdollisista kummituksista. Oven jälkeen en ole saanut mitään lukemaa. Koko ajan näyttää nollaa. Täällä peremmällä rakennusta on pikkasen kylmempää kuin tuolla keskellä rakennusta. Kyllä. Tästä huoneesta ei tule mitään lukemaa. Ainut poikkeus on tämä pieni lämpötilan tippuminen. Kiertää vielä tänne huoneeseen. Tässä on erittäin heikko lattia. Tästä kiinteistön omistaja taisi varoittaa meitä. EMF näyttää nollaa. Tossa keittiön luona on näköjään noita EMF-lukemia, mutta näissä muissa huoneissa ei ole. Palataan nyt tuonne keittiöön ja voidaan tehdä vaikka ensimmäinen testi siellä. Täällä on erittäin pimeää. Tässä on näköjään rappuset tonne ullakolle. Todella pimeää. Ihmissilmällä täällä ei näe juuri mitään. Kyllä. Tässä keittiössä on lämpimämpää. Otetaan tässä nyt ensimmäinen testi. Uskotaan, että kummittelu voi johtua siitä, että jokin uskonnollinen meno on jäänyt suorittamatta vainajalta, kuten siunaaminen tai se, että hän on kuollut ilman kastetta. Otetaan nyt pieni hiljaisuustesti ja kuunnellaan, kuuluuko tästä talosta mistään mitään ääniä tai aistitaanko jotain.
Nyt kun ollaan oltu hetki hiljaa, niin ei olla kuultu mitään ääniä, eikä olla nähty mitään liikettä. Kokeillaan nyt soittaa soittorasiaa, jos se herättäisi henkien mielenkiinnon tai muistuttaisi niitä menneistä ajoista. Lämpötila tippuu pikkasen. Nyt ei tule mitään lukemaa, mutta itse asiassa silloin kun mä toin tämän soittorasian tähän penkin päälle, niin sain heti alkuun jonkun lukeman, mutta nyt soittorasian ollessa päällä en ole saanut lukemaa, mutta lämpötila tippui. Joten uskon, että joku on kiinnostunut tästä soittorasiasta. Heti kun soittorasia lakkasi soimasta, kuulimme jonkun äänen tästä talosta. Se kuulosti vähän oven narinalta tai vastaavalta. Lähdetään nyt tutkimaan asiaa ja otetaan myös lämpökamera mukaan. Joka puolella on tasainen lämpötila. Lämpökamerassa ei näy mitään poikkeavia kohteita. EMF on nollassa. Tästä vanhan takan takaa löytyy hieman lämpöjälkeä. Sille varmasti löytyy joku luonnollinen selitys. EMF nollassa. Täällä ei ole mitään poikkeavia kohteita lämpökamerassa. Tämä huone on kylmempi kuin muut huoneet. Mikä tämä outo selkään lentänyt ilmiö mahtoi olla? Tule katsomaan. Mitä siellä näkyy? Tässä pöydällä on joku pieni lämmin. Oot sä käynyt koskemassa näihin esineisiin? En oo käynyt. Mut itse asiassa mikä toi on toi lämmön kohta? Nyt on kyse semmoista ilmiöstä, eli kuvaajan lämpö heijastuu kynttilän kiiltävästä pinnasta lämpökameraan. Nyt ollaan kohta kierretty kokonaan tämä ympäri. Ja ei löydetty ainakaan lämpökameralla tai EMF-mittarilla sitä äänen lähdettä. Ei ole nähty mitään erikoisia lämpötilapoikkeavuuksia. Hetkinen. Tässä ulkolle johtavien rappusten kaiteessa on kylmä kohta. Se on 18 astetta lämmintä ja seinä on 22 astetta lämmintä. Tässä ei muualla näy mitään poikkeavaa kohtaa, mutta tässä kaiteessa on. En tiedä mitään luonnollista selitystä, miksi siinä olisi tommonen kylmä kohta. Mennään seuraavaksi tekemään ullakolle äänitystesti ja kysytään hieman kysymyksiä ja katsotaan saadaanko niihin vastauksia. Ja toivotaan, että saadaan jokin selitys tälle kylmälle jäljelle tässä kaiteessa. Uskotaan myös, että uudelleen hautaus tai ruumiin polttaminen tai paikan tai ruumiin suolaaminen auttaisi kummitteluun. Täällä on erittäin synkkää. Voin sanoa, että en näe yhtään mitään. Täällä tuntuu kylmemmältä kuin alhaalla. Täällä on noin -6 astetta pakkasta. EMF on nollassa. Ainut valon lähde täällä on noin talon päädyissä olevat pienet ikkunat. Lattia vaikuttaa heikolta ja katosta roikkuu jonkinlaisia kankaita, jotka luovat todella aavemaisen tunnelman. (0,7, 0,5, 0. Tästä kohdasta tuli jotain EMF-lukemaa. Lämpötila tippui 0,5 astetta tuon EMF-lukeman jälkeen. 0,7 astetta. Todella erikoista. Tehdään tässä äänitystesti. Jos tässä paikalla sattuisi olemaan joku. Onko täällä paikalla nyt joku? Jos täällä paikalla on nyt joku, niin voisitko tehdä jotain, jotta tietäisimme, että olet täällä? Jotain pieniä naksahduksia kuului. Lämpötila on tippunut nyt jo asteen verran. Jos täällä on joku, niin voisitko kertoa nimesi?
Kuka olet? Kuolitko tänne? Kuolitko täällä? Etkö ole saanut rauhaa? Äänitteeseen tallentui selittämättömät askeleet. Uskotaan, että peilistä voi nähdä toiseen todellisuuteen. Joten sen takia tehdään nyt peilitesti ja katsotaan, nähdäänkö peilikuvan kautta täällä jotain liikettä. Jos täällä on nyt joku, niin voisitko näyttäytyä minulle? Voisitko näyttäytyä meille tämän peilin kautta? Ihan kuin joku olisi puhaltanut tähän. Sivusuunnassa lentänyt pöly todistaa tuntuneen puhalluksen. Meitäpä, tunsitko sun kädessä mitään, koska se tuli tästä sun vierestä? Se on kylmä. Tästä, niinku, tästä suoraan tästä mun oikealta puolelta. Mä näen ehkä peilissä jotain, mutta mä en oo varma. Hetkinen. Nyt näkyy joku liike. Liike näkyi peilissä, mutta ei kamerassa. Tuosta suoraan oikealta vasemmalle liikahti joku semmonen usvamainen hahmo. Todella outoa. Mihin se oikein katosi? Ihan tossa ikkunan vieressä. Kuulisit ton äänen? Vaikerrus tallentui myös nauhalle. Vieressä. Vieressä. Mikähän se oli? Äsken kuulimme jotain outoa ulinaa. Ihan kuin jotain vaimeaa vaikerrusta. Onkohan täällä joku edesmennyt, joka ei ole saanut rauhaa? Jos täällä on joku, niin tee jotain. Tee joku ääni, että kuulisimme sinut. Voitko koputtaa? Kuulitko noin naksahdukset tosta? Tuottiko henki nämä naksaukset vastauksena pyyntöön? Mennään seuraavaksi tekemään Spirit Box-istuntoa alakertaan ja katsotaan saadaanko lisää vastauksia meidän kysymyksiin. Psykoskopia on sitä, että joku aistii paikalla jotain vanhoista tapahtumista tai asioista. Jotkin ihmiset ovat herkempiä kuin toiset, ja jos tätä kykyä harjoittaa, voi ryhtyä esim. Medioksi. Hei, minä olen Rasmus ja tässä on Jesse. Oletko nyt täällä? Onko täällä nyt joku? Voisitko kertoa nimesi? Asuitko täällä? Lämpötila laski vähän. Okei. Okay. Kuolitko täällä? Ihan kuin sä ois sanonut en. Mä sain samalla pientä lukemaa. Okei. Okay. Tää on joku 0,2. Eli hän ei pakosti kuollut täällä. Vastaus oli ristiriitainen yläkerrassa saamaamme vastaukseen. Oliko paikalla siis useampikin henki? Etkö ole saanut rauhaa? Voimmeko auttaa sinua jotenkin? Koska talon ensimmäinen asukas oli poliisi, niin kysytään häneltä tällainen kysymys. Tiedätkö mikä tämä on? Tiedätkö mikä tämä on?
se ase? Ihan kuin olisi vaimeesti kuulunut, että ase. Lopetetaan nyt Spirit Box-istunto. Koska tulokset viittaisivat siihen, että talossa saattaa olla edesmenneitä henkiä, niin suoritetaan talolle nyt lopuksi siunaus. Kummittelun saa mahdollisesti loppumaan siunaamalla, rukouksilla tai kutsumalla apuun Jumalaa tai enkeleitä. Minulla on tässä Lourdesin lähteestä pullotettua pyhää vettä, jonka pappi on siunannut. Pirskotetaan nyt pyhää vettä ympäri taloa ja tehdään pihalla sitten siunaus. Piirretään muutamia ristinmerkkiä. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Pirskotetaan vielä vettä tähän huoneeseen ja eteiseen. Luoja, suo heille ikuinen lepo. Pääsköön he valoon. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Vapautan teidät nyt taakastanne. Emme tiedä, auttoiko siunaaminen kummitteluun, mutta olemme tehneet ainakin oman osuutemme auttaaksemme näitä levottomia sieluja.